alkaa olla tää päivä taas pimeän puolella. En oikein kerkenyt nyt höpötellä tuossa päivän mittaan, mutta niin, oli hieno Audi, Pemaria, vaikka mitä, Starlettia ja GT Corollaa. Oli tosi monipuolinen kirjo eri autoja, merkkejä ja ryhmiä. Siellä vielä yksi stailee, miten lisävalot näyttää. Mä tosiaan tohon laittelen taas päivän pätkiä tähän. Mitä ne ihmettelee?
Tulet loi mua. Viimeinen kuljettaja testailee lisävaloja.